Ai hei, en huomannutkaan sinua siellä. Halusin vain kertoa sinulle, että nyt ois sitä kahvetta. Siis milloinkohan mä viimeksi kuvasin My Weekia ihan oikeesti? Tuntuu, että ois nähnyt jotain friendiä pitkästä aikaa. Sit niinku haluu kertoa sille kaikki kuulumiset silleen 5 minuutissa. Ja niinku joka ikinen vuosi sitä vaan miettii, että mihin tää kesä taas meni. Minne se meni? Mä oon itse semmonen fiilistelijä, että aina kun kesä loppuu, niin mä oon todella haikeena siitä. Jos sulla on samanlaista, niin pistä peukkuu videolle oikeesti. Mä tarviin sitä nyt niinku enemmän kuin koskaan. Ja joku on varmaan jo huomannutkin tän paidan mun päällä. Mitäköhän se mahtaa meinaa? Eli tosiaan, jos joku on kattonut mun IG:stä, niin mä oon pistänyt tämmösiä paitoja myyntiin. Nää on vielä tän viikon myynnissä, eli siis yhteensä 2 viikkoa. Koska siis toi biisi on mennyt niin hyvin. Nää 2 löytyy, tuolla deskissä on linkki vielä tän viikon ajan. Koska näitä myydään vaan 2 viikkoa, sen jälkeen ettei enää tuu. Käy tsekkaa tuolla linkki paitakauppaan, jos kiinnostaa, koska hei. Koska eihän siinä ole mitään järkeä, jos mulla on tämmönen paita, mut mä en oikeesti on rikas, joten käy ostaa yksi semmonen itelle. Siis mä oon ajellut ihan sikan noin laudoilla tän kesän aikana. Musta tulee niin laiska. Äijä on muuttanut. Nykyään näin. Jep. TikTok-massit. Kyllä mä näen äijä syö hyvin nykyään. No mitä meillä on? Nyt tois sitä kahvetta. No niin! Miten sulla on mennyt tää kesä? Kun sä oot nyt TikTok-feimi. TikTok-feimin elämä on siis, se on silleen raskasta, kun mä en tiedä, mitä mä teen kaikella sillä rahalla, mitä Kiinan hallitus mulle laittaa, että mä aivopesen nuorisoa. Okei. Kahvetta. Wow, miten tää voi olla näin pahaa? Aina. Ihan hyvä. Miten niin on paha? Miltä sen pitäisi maistua? Se maistuu vedeltä. Siinä on vettä niinku. Onko sulla musta silmä? Oh. Mitä sä teit? Miten mä huomasin vasta nyt? Näkisit se toiset. No ei, se oli siis, mä olin kiipeilleen, sit mä heiluttelin semmoista pientä oteharjaa sit. No niin, se oli sitten vörttis. Yeah. Moi moi, Tumee, kiva kun kävit kahvilla. Moi. Näemme taas. Joo, moi. Moi moi. Päivän treeni hoidettu. Ai vitsi, tulee aina niin hyvä fiilis treenin jälkeen. Mä en tiedä mikä siinä on. Jos mä menen lenkille tai salille, niin sen jälkeen on semmonen uudelleen syntynyt fiilis. Aivan mahtavaa täällä kuin plus 25. Ihanaa treenata tälleen ulkona. Vielä on kesää jäljellä. Arvatkaa, sua kävi äsken kaupassa. Minä. Ujuma. Mä en malta odottaa, että tää loppuu kaupoista. Taas. Mut sen sijaan, että mä söisin mitään näistä, niin ei. Ei enää. Sen sijaan syömme tätä. Ihanaa sosekeittoa, ja kyllähän te nyt tiedätte, miten mikroaaltouuni toimii. Se toimii silleen, että se lämmittää sen kulhon, mut ei sitä ruokaa. Mä oon kohta lähdössä treeneihin pitkästä aikaa, siis harrastan akrobatiaa, sirkuskoulua, jos tälleen helpommin voi sanoa. Ei tainu olla keväällä yksiäkään treenejä sattuneesta syystä. Tän vuoden aikana on kyllä syntynyt paljon uusia asioita, mistä me keskustellaan. En ois nimittäin vuosi sitten uskonut, että meillä on uusi roska, mitä me nähdään kaduilla päivittäin, nimittäin kertakäyttömaskit. Jengi heittää ne maahan niinku nois tupakan tumppeja. Ei sillä, että minkäänlainen roskaaminen olisi ok, mut mä voin sanoa, että jos kaikki me heitetään se maski maahan bussimatkan jälkeen, niin se näkyy pikkasen paremmin kuin se pieni tupakan tumppi. Edelleen, älkää heittekö roskia maahan niin kuin missään tilanteessa, mutta niin kuin come on, maskit. Toinen juttu on se, että nykyään me keskustellaan siitä, että hyi hitto, että oli taas pahanhajusta käsidesiä kaupassa. Uff. Ja se lattia sen käsidesipisteen ympärillä oli ihan tahmanen. Mikäli tää vuosi ikinä loppuu, niin käsidesipisteet on se, mikä tulee kyllä jäämään kauppoihin. Koska se on kyllä ihan kiva desinfioida kädet. Nyt kun on oikeasti alkanut miettimään, että mihin kaikkialle sitä ihminen kädet tunkeekaan, ja sit se menee kauppaan ja koskettelee kaikkia pintoja ja Ja kolmas juttu on ihan vaan se fiilis, kun oot pistänyt liikaa käsidesiä käsiin ja sit se jää semmoiseksi tahmeeksi, tiedätkö mitä mä meinaan? Kyllä sä varmaan tiedät. Et tervetuloa vaan nykyaikaan. Tämmöstä elämä tulee olemaan vielä jonkun aikaa. Mä oon aika varma siitä. Kerro kommentteihin lisää vain 2020-luvun juttuja. Mä sanoin, että tää tulee olemaan todella pitkä vuosi ja sitäkin pidempi vuosikymmen, jos me mennään tälleen. Mä en jaksa enää. Tai mä muistan, kun tammikuun alussa puhuttiin siitä, että ei vitsi, eikö Helsinkiin tuu taaskaan lunta talvella? Voi ei. Tai esimerkiksi se, että en mä tiedä, Australia palo kokonaan melkein. Ne oli aika pieni juttu. Sitten yksi juttu on se, että kenellä on hienoin kasvomaski. Mulla oli yksi magee semmonen XO-kasvomaski, mut sit se hävis. Ja mä oon vähän rikki siitä vieläkin.
treenit takana meni oikein hyvin, vaikka meillä olikin pieniä erityisjärjestelyjä sen suhteen, että kuinka moni saa olla samaan aikaan tilassa ynnä muuta, mutta kiva fiilis kyllä silleen puolitoista tuntia keskittyy vaan johonkin yhteen asiaan. Musta tuntuu, että tää maanantai on tässä näin. Joo, chillaa. Oikein hyvää huomenta. Vedetään sit vähän runkkumukista sumppia. Eiköhän tosta yhden päivän syö. Kieh. Tosiaan mä laitan ruokaa aina ilman paitaa, koska mua ärsyttää niin paljon se, kun mä pistän tomaattikastiket tohon pannulle ja sitten mä näen, kun sieltä lentää semmonen pieni pisara mun valkoiselle paidalle. Nyt lähdetään muuten salille. Let's go! Ootko valmis? Mä oon todella valmis repimään ja ootko sä valmis valmentamaan? Täysin valmis. Tehdään tää. No tehdään tää sitten. Mä oon nyt koittanut käydä tässä säännöllisesti silleen 3 kertaa viikossa gymillä, nimittäin voin sanoa, että tän kesän aikana ei ehkä tullut käytyä niin paljon kuin tavallaan luvattiin, että shoutattiin vaan PT:lle. Hei! Mikä toi oli? Aattelin tässä painua pienelle lenkille. Mä en oo käynyt hetkeen. Tai siis viikkoon. Käydään katsoa paljon me jaksan juosta. Let's go! Nää blehot tippu koko ajan päästä. Melkein 13 kilsaa. Siis miten kaikki maistuu niin paljon paremmalta lenkin jälkeen? Oho, jopa vesi maistuu paremmalta. Mitä? Okei, okay, I see you. Ihan hiton paljon taikinaa, mitä helvet? Noin. Nyt ne on molemmat valmiita jääkaappiin, otetaan huomenna aamulla selvää, että onnistuuko ne vai ei. Joka päivä samat vaatteet. Sama paita, samat housut, kyllä sä tiedät. Hyvää huomenta, se on torstai. Ihan oikeasti. Nyt pitää sanoa, että mun nämä päivät tällä viikolla on ollut aika samanlaisia kaikki. No niin, työnnetään kaveri uuniin. No. Noin. Sitten vähän löylyy perää, eiks niin? Kosteutta inee. No niin. Tadaa! Onhan se hyvää. Mä en vaan voi epäonnistua. Yeah! Tän päivän meininkeihin kuuluu ankaraa videon leikkaamista ja vois käydä kohta gymillä. Että sellaista on tämä mun suuri ja upea vaikuttajaelämä. Wuhuu, jippii! Sain vihdoin tän videon leikattua. Tosiaan tehtiin friendin kanssa omaa kaljaa siinä. Ja tuolta voit käydä katsomassa, jos kiinnostaa. Siitä tuli ihan hyvää bissejä. Nyt lähdetään vetämään se viikon 3. treeni. Mikäli mä nyt tästä treenistä selviän, niin tää on jo 2. viikko putkeen, kun mä oon käynyt 3 kertaa viikossa salilla. Ja voin sanoa, että siitä on pitkä aika, kun mä oon viimeksi käynyt salilla 3 kertaa viikossa. Joten mä oon tosi ylpeä, että mä oon pystynyt tekemään tän. Hyvää huomenta. Siis god damn, mä oon niin done tän koronan kanssa. Heräsin tosta tänään 7:00, käytiin vähän Ylellä kuvaamassa pientä videota siitä lisää myöhemmin. Siellä ei ollut ketään. Siis siellä saa olla vissiin vaan erityisluvalla, jos on pakko. Kaikki muut on etänä. Jos sä oot done tän koronan kanssa, niin kerro kommenteissa, koska... Tai kun oikeesti mä oon vähän done jo. Tän kaiken keskellä. Mä en oo siis tällä viikolla tehnyt mitään muuta kuin käynyt lenkillä tai salilla ja ollut kotona. Ja mä ajattelin kohta mennä taas lenkille. Jos oot tullut tänne otsikon perusteella, niin kuin varmasti valtaosa onkin, niin nyt let's break the news. Eli kyllä, meikäläisen syksy tulee muuttumaan toden teolla nimittäin. Mä aloitan yliopistossa. Mä aloitan kauppakorkeassa syksyllä opinnot. 2 viikon päästä alkaa orientaatioviikko, eli tutustutaan vähän koulun tapoihin ja koulun meininkiin ja uusiin ihmisiin toivottavasti. Mä itse valmistuin ylioppilaaksi 2017 ja mä oon tullut 3 vuotta tavallaan välivuodella. Okei, mä oon tehnyt duunia, paljon siistejä juttuja, mutta mä en oo ollut koulussa 3 vuoteen. Pakko sanoa, että jännittää kyllä. Onhan tää nyt hiton siistii. Kyllä tässä oma arki muuttuu ihan totaalisesti ja tosi kiva päästä kouluun, tosi kiva päästä näkemään uusia ihmisiä. Jos sä oot päässyt tänä syksynä kouluun, niin kerro kommentteihin, millä fiiliksillä lähet. Ja jos siellä on jotain muita, jotka aloittaa kauppakorkeasta tänä syksynä, niin hello, moi, mikä meininki. Tavallaan mua ei haittaa tämänhetkinen tilanne, että pitää alkaa tekemään taas uusia rajoituksia, mutta kaikki mun koulubileet, missä ne on?
Siis yliopisto-opiskelussa yksi tärkeimpiä juttuja on se, että on niin pulinoita. Miten tää tulee nyt tapahtumaan? Se mitä mä tiedän yliopisto-opiskelusta on se, että fuksivuosi on erittäin tärkeä. Ihan myös juhlimisen kannalta. Ja mä todella toivon, että tää syksy olisi ollut mahdollisimman normaali ihan niinku opiskeluiden aloittamisen kannalta. Jos joku toinen nyt on aloittamassa opiskelua tai opiskelee, niin kerro ihmeessä fiiliksiä tonne kommentteihin. Mä sanon vaan sen, että Zoomin kautta ryhmäytyminen ei kuulosta hirveän kivalta verrattuna siihen, mitä se voisi olla. Mä katsoin tossa vähän syyskuun ekan viikon ohjelmaa, josta valtaosa oli etänä. Eli tavallaan mun koulunkäynti alkaa tosta kotisohvalta Zoomissa. Mut joo, just so you know, meitsi on nykyään opiskelija. Siistiä. Te ootte varmaan nähnyt jo tarpeeksi mun juoksemista, niin voidaan skippaa se. 8 kilsaa. Ihan jees. Nyt voidaan tehdä hyvillä mielin viikonlopun viettoon. Mä ajattelin kohta näyttää teille yhden törkeen hyvän Instagram-spotin. Se ei ole kyllä enää yhtään cool, kun jengi on jo löytänyt se ja käynyt ottaa kuvat siellä, mut... Tää on kyllä makea spotti. Tää on siis Haltialan tilan lähellä. Tuu ihmeessä käymään täällä ennen kuin sun lemppari vaikuttajat käy täällä. Ja sitten tässä ei enää mitään järkeä tulla tänne kuvaamaan, kun se on niin nähty. Tärkeintähän ei oo siis nauttia tämän kukkapellon kauneudesta, vaan ottaa paras kuva Instaa. Ja mä yritin ainakin. Kyllä se vähän siltä näyttää, että se on kesä nyt niinku... Ei! Kertokaa mulle, miten mä pystyn avaamaan riisipaketin tälleen. Ainakin siis, okei, onneksi mä kuvasin tänne. Tää on hyvä kontentti, mut niinku silti. Vihdoin tässä on tofukarri testissä. Toimiiko, onko perseestä vai ei. We'll see. Kyllä se toimii. Tänään ei mitään kummosempia plänejä. Mä menen kattoo illalla keikkaa Tavastialle. Tää on tämmönen hyvä syksysimulaattori. Koko päivän pelkkää pimeyttä ja nyt tulee vettä, mutta tavallaan mä kyllä tykkään tässä. Nyt olisi kiva mennä jonnekin Vällyön väliin katsoa vähän leffaa tai jotain. Kohta katsomaan keikkaa. Kuuma esiintyy, siellä kotipojat taas lauteella. Mennään katsoa, miten korona-ajan keikat oikein kulkee. Tosi jees päästä taas kuulemaan live-musaa. Siitä on hetki ollut. Yleensä mä en tee tälleen, mut kävin mäkkärissä. Nyt kuitenkin hyvää yötä. Moi! Hyvää sunnuntaita! Vitsi oikeesti vieläkin haipeis tosta lauantain keikasta. Shoutout Kuumaa. Tuli jotenkin tosi inspiroitunut fiilis siitä. Mut tietäisitte muuten mitä? Tuli vaan ilmoittamaan, että tänään sunnuntaina Kulta Chain meni kultaa! Ihan sairasta. Luvattiin poikien kanssa, että heti kun tää biisi menee kultaan, niin me oikeesti mennään sinne Skohaniin ja otetaan se ledivaloviinapullo. Nyt se on varmaan pakko lunastaa. Koko tän kesän toi on ollut listoilla ja tosi siistiä kyllä, että se on saanut noin hyvän vastaanoton. Toivottavasti tykkäsit tästä My Weekistä, vaikka tää olikin vaan salilla käymistä, lenkkeilyä ja himas makaamista. Halusin vähän päivittää jengiä, että mitä meikäläisille kuuluu ja mitä tulee oikein syksyllä tapahtumaan. Mutta tällä kertaa tämmönen My Week, kiitos paljon sen seuraamisesta ja nähdään taas seuraavalla kerralla. Se on nytten moi moi. Ja käy tsekkaa nää paidat, ne on myynnissä vaan tän viikon. Okei, no niin, nyt riittää. Moi moi.